Matti Bask, vanhempi konstaapeli, 6 vuotta poliisina. Gramri Kai, vanhempi konstaapeli, 2,5 vuotta poliisina. Viikkolainen puittaa. Onko käsiase vai minkälainen ase? Alkutietojen mukaan käsiase. Oliko se sillä aseella uhannut vai oliko vain näkynyt käes? Kerrotaan tuntomerkit. Vaalea kaveri, tumma pipo, please puseru missä raitoja. Tummat verkkarit. Joo, 52 kuittaa. Soitto henkilöltä. Kertoi, että hänellä oli jonkinnäköinen kuulapyssy ja palvelukeskuksen vartija olisi ylireagoinut. Onko kaverin kämpillä kuulemma on? Haluais näyttää tämän aseen teille. Joo. Se tulee ulos. Poliisi! No niin. Pidä kädet näkyvissä. Joo. Joo. Joo, laskeeko se siihen alas, niin Nyt rauha, 52. Joo. Ei mitään. Vaat vaan siihen alas, niin. Katsotaan vaan sun taskut, että me tiedetään, että tää on tämmönen. Tää on tähän vittu ihan leikkihommia. Joo. Kuulapyssy. Miten sä tämmösen tempun? Kuulapyssy. No, Miten tästä voi joutua vaikeuksiin? Häh? Siinä tavalliset ihmiset luulevat, että se on oikea asia. niin, se on kaos tuolla menee. Se on nyt meillä tuossa hallussa, mutta valitettavasti varmaan joutaan palauttaa hänelle se, että meillä ei oikein ole pykälää, minkä mukaan voitaisiin ottaa pois. Että hän ei ole mitenkään uhkailu ketään siellä, että tuolla se hakkaa putkaa oveen. Että. Jonkun verran ruotsinkielisiä ja poliisin puolesta sillä lailla hoituu tosi hyvin, että jokaisessa vuorossa täällä on ainakin vähintään yksi ruotsinkielinen ja että aina löytyy töistä semmoisia, jotka pystyy hoitaa juttuja ruotsin kielellä, jos tarvii. Että. Joo. No niin, nyt vielä yksi kävelytesti tuonne ja takaisin. Katsotaan, että pystytäänkö me vielä. Ei pystytä. Kyllä sä et pärjää. Sun täytyy nyt vähän tulla tähän selviää. Ja. Joo. Mulla on sokeritauti. Lanssi tänne. 6.0. Ei sinne meidän puolesta tarkkaile ja hälytä uudestaan, jos tarvii. Saat huilata vähän aikaa, että sä selviät vähän. Pääset sitten. Joo. Marko on morjestaan sairaan. Kuka teistä on kuski? Yksi teistä 3 on kuski. Joo. Aivan varma. Kaikki istuu takapenkillä. Siellä ei ole ketään. Se ajaa itsestään tuo auto. Kyllä ihme. Mä voin ottaa rattiista ihan hyviksi. No niin. Sä oot ansainnut nyt meidän kyyn tästä näin. Tuppa tänne näin. Sä siinä aikaisemmin sä viisastelet, niin nyt sä pääset tänne. Mä en nyt jaksa. Mä en mitään viisastele. Meikö sä sinne ite vai? Miksi mun Meikö sä ite sinne? Mitä vittu? Haista sinä vittu! Kyyte nyt. No, siinä oli tommonen nuorisoporukka, jossa kaikki oli alle 18-vuotiaita. Ja No niin, nyt riittää, hei! siinä oli alaikäinen tyttö, ajoi sitä autoa ja se oli muutama muukin tyttö ja yksi mies siihen jäi semmonen 17-vuotias poika jäi siihen ja se siinä sitten vähän häiritti meidän asian selvittämistä siinä ja ei noudattanut meidän käskyä siinä, että jouttiin sitä vähän sitten rauhoittelemaan sinne ja laittaa rautoihin. Näin käynnistyi Poliisi-TV:n vuosi 2008.